Mutta no on monenlaisia terroristeja. 70-luvulla varsinkin oli vasemmista terroristeja tosi paljon Saksassa ja Italiassa. Ja nämä sai myös aika lailla tuollaisen poliittisen eliitin tuen silloin. Ainakin ihmisten, jotka on tullut myöhemmin poliittiseen eliittiin. Mutta esimerkiksi nyt ikävä sana, ja mä tiedän, että niinku, nyt poistit vesipyssystä varmistimen, mutta tämä Breivikin tapaus Norjassa. Siis hän vastusti monikulttuurisuutta ja teki aivan kamalan teon, ampui viattomia ihmisiä. Niin miten sä suhtaudut siihen? Miten sä mietit, kun sä kuulit siitä? Hän kuitenkin niinku oli tavallaan jostain asioista samaa mieltä kuin sinä. Niin. Se ei tietenkään millään tasolla sun vika, mutta mitä sä ajattelit siitä? Maailmasta varmaan on mahdotonta löytää kahta ihmistä, jotka eivät olisi jostain asiasta keskenään samaa mieltä. Eihän Breivikin teosta voi olla kuin yhtä mieltä. Se oli karmea rikos ja kaikki se, mitä olen uutisissa nähnyt ja lukenut, niin viittaa yksiselitteisesti siihen, että Breivik on mielisairas ihminen. Ja on käynyt selväksi, että hän on toiminut yksin. Hänellä ei ole ollut minkäänlaisia liittolaisia. Hänellä on omissa harhamaailmoissaan. Tässäkin vallitsee kyllä jonkinlainen kaksinaismoralismi, että meillä on nyt ollut islamistisia terrori-iskuja tai niiden yrityksiä pitkin Eurooppaa. Ranskassa oli viimeksi muslimin hyökkäys juutalaisia koululaisia vastaan. Me tiedämme, että Suomessa harjoitetaan Al-Qaidan rahoittamista. Meillä on kaikenlaisia yhteyksiä, mutta miten paljon media on käännellyt kiviä tässä tapauksessa? Hei, katsotaan tähän loppuun yksi kuva. Siis tämä on jotenkin, tämä oli vain jännä kuva, kun tämä levisi silloin vaalien aikana. Tämä on siis vaalivalvojaisista, perussuomalaisten vaalivalvojaisista. Sä oot tuossa mustan miehen kanssa. Niin mitä tällä kuvalla sun mielestä yritettiin sanoa? Että se on hassua, että sä oot mustan miehen kanssa? Vai onko sulla oikeasti mustajosi kavereita?